Mitäs nämä on liivitty, niin eikö nääkin vielä nyt? Tarvitsetko sä näitä vai voinko mä käyttää Ossi näitä? Joo. Ei, no mä sidon vaan noin putket täällä. Nämä. Punaisia papuja. Joo, sekin. Ja kun tää ei taas jousta. Ai tässä. Voitu mennä kiroon, että on video päällä. Kuvaat tota kuule. Kato, se on kuin lapsen pylly. Tää ei toivottavasti ole lapsen pyllyä nähnytkään tämä. Mutta mikä ei ole mukavampaa kuin pilssinpesu. Kuivat käteen. Tarvii aina olla.
tällä puolella. Noin. Se kastuu. Lanttien irroitusta. Ei niitä vielä irti oteta, kun löysät. Niin, jos nyt otettaisiin irti, niin masto kaatuisi. Justiinsa niin. Tää kuitenkin toi hirmuinen matka tosta vielä seilata. Moottorilla ajetaan sitten tuonne vastarannalle. Sieltä Sarlotta sitten nostetaan talviunille. Se on aika lailla sen varassa. Viedäänkö ne autoon nyt jo? Mitä? Niin, mutta viedäänkö tänään, jos mahtuu? Tossa on nyt tuuli ja ton jälkeen meillä on sitten.
Minne matka? Minne matka, Ossi? Mitä? Minne matka? Ei minne. Talven kurjuus. Perseedellä piilu. Onneksi täällä ei tuule, niin tää on aika helppo.
make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Meitä on pyydetty tilaajan puolesta, että me käydään vähän tuolla teltankin puolella soittamassa, niin sori, me mennään vähäksi aikaa sinne. Jos haluatte tulla perässä, niin tulkaa perässä, ei se väliä.